Joskus muinoin, aika kauan sitten syntyi tälle maapallolle ensimmäinen elämä, josta koko elävä luonto on saanut alkunsa. Emme tunne kaiken alkua, kun kukaan ei ollut katsomassa, mutta meri on ollut elämän kehto. Merestä elämä sitten vähitellen ryömi kuivalle maalle, ja nyt ei löydy paikkaa koko maapallolta, johon se ei olisi jossain muodossaan asettunut asumaan. Alkujaan elämä oli yksinkertaista, vain soluja ja soluryhmiä, jotka lisääntyivät jakaantumalla samanlaisiksi olioiksi. Kun lisääntyminen sitten erikoistui sukusolujen, muna- ja siittiösolujen välityksellä tapahtuvaksi, sai elämän kehitys vauhtia. Suvullinen lisääntyminen loi uusien lajien ja rotujen ylenpalttisen kehityksen, ja niin syntyivät vähitellen erilaiset kasvit ja eläimet. Ja nyt on olioita kavasta korppikotkaan, kärpäsestä kirahviin ja hämäläisestä hottentottiin. Ja puilla, noilla meille niin tärkeillä luomakunnan jäsenillä, on niin kuin muillakin omat lajinsa, rotunsa, heimonsa, perhekuntansa ja yksilönsä, jotka kukin ovat omien omituisten perintötekijänsä muotoilemia. Ja tavallisista poikkeavat yksilöt pistävät silmäämme. Kultakuusella ovat uudet neulaset aina heinäkuulle saakka kullan keltaisia, kun tavallisilla kuusilla uudet neulaset vihertyvät heti keväällä. Riippa eli pendulakuusen oksat on määrätty kääntymään alaspäin. Tässä kuusessa ei latvakerkän johtajuus joudu hevin vaaraan. Käärmenmännyn oksat kasvavat pituutta ja haaroittuvat vähän. Tällä mäntyharjun puulla on ollut 13 metriä pitkä oksa. Aivan päinvastainen komento on ollut punkaharjun kanervan männyllä, jonka oksat ovat lyhyitä ja kouramaisia. Puiden ominaisuudet solmitaan keväällä kukkimisen aikaan. Männyn hedekukat aukeavat ja tuuli ravistaa niistä suunnattomia määriä siitepölyä ja vie mennessään. Vain murto-osa siitepölystä joutuu emikukintoon, ja keskiyöllä ui pari ensiksi tullutta siitepölyhiukkasta emikukkaan erittyvän nestepisaran mukana sen pölykammioon. Emikukka kääntyy nyt pikkukävyksi ja sellaisena se elää kesän ja seuraavan talven. Vasta seuraavana kesänä käpy kasvaa täyteen mittaansa, hedelmöittyminen tapahtuu ja siemen alkaa kehittyä. Jos lämpöä riittää, kasvavat siemenet täyteen mittaansa. Ja vielä toisenkin talven kestettyään käpy aukeaa ja siemen lentää maailmalle. Puu syntyy siemenestä, mutta miten se kasvaa ja millainen se on, riippuu siemenen saamista perintötekijöistä. Ensimmäinen askel hyvän siemenen hankkimiseksi metsänviljelyksiin on ollut plus eli siemenkeruumetsiköiden valinta ja kunnostus. Nämä metsiköt ovat parasta, mitä nykymetsistämme löytyy, ja niistä on jo kerätty runsaasti siementä taimitarhoja varten. Näistä ja monista muistakin metsistä on valittu ja merkitty lisäksi noin 7000 kantapuuta, jotka ovat metsiensä parhaimmistoa. Kevät-talvisin niistä kerätään oksankärkiä, jotka sitten keväällä ja kesällä vartetaan kasvussaan oleviin parivuotisiin taimiin, perusrunkoihin. Varttamisessa vaihdetaan perusrungon latvaan kantapuun oksa, jolloin syntyvällä vartteella on kantapuunsa perinnölliset ominaisuudet muuttumattomina. Se on oikeastaan vain osa kantapuunsa latvuksesta, siitä erillään kasvamassa. Eri puulajien vartteita syntyy meillä 400 000 verran vuodessa. Vartteista istutetaan jalostustietä varten puukokoelmia, joissa on helppo tehdä risteytyksiä alkujaan eri osissa maata ja eri maanosissakin kasvavien puiden välille. Ja toinen puu on toisenlainen kuin toinen, ja päinvastoin. Mutta valtaosasta vartteita perustetaan siemenviljelyksiä, joiden tehtävänä on tuottaa hyvää siementä.
Niitä perustetaan maahamme kaikkiaan 3500 hehtaaria, ja niiden perustaminen edistyy kovaa vauhtia. Ja ennen pitkää niistä saadaan hyvää siementä metsänviljelyksiin aina Lappia myöten. Tähän on päästy, mutta tähän ei jalostustyö pysähdy. Metsänjalostus perustuu niin kuin kaikki jalostus perinnöllisyystieteeseen, joka sai alkunsa 100 vuotta sitten Gregory Mendelistä, tuosta tiedemiehestä ja apotista, jonka kuuluisat tutkimukset ovat perinnöllisyystieteen peruskirja. Ja hänen jälkeensä on sitten ilmestynyt monenlaisia tutkimuksia hyllymetri toisensa jälkeen, ja periytymissääntöjä on tutkittu erikoisesti banaanikärpästen avulla, joista on tullut perinnöllisyystieteen pyhä kärpänen. Mutta metsän jalostus tarvitsee lisäksi omat tietonsa ja menetelmänsä puiden jalostamiseksi. Ennen kaikkea tarvitaan tietoja puiden kukkimisesta, ja ne tiedot on hankittava usein puiden latvusten tasolta, jossa mitataan lämpötiloja ja kosteutta ja tutkitaan siitepölyn runsautta. Eri puulajien kukkien kehitys on tunnettava tarkkaan, ja se käykin kätevästi, kun kukkien kehityksen joka vaiheesta otetaan näytteet ja niistä valmistetaan selvät preparaatit. Ja mikroskooppi näyttää, mitä pinta ei paljasta. Pintaa syvempää tietoa tarvitaankin, sillä summassa ei jalostustyössä päästä eteenpäin. Metsän jalostuksen kehittämisohjelman toteuttaminen aloitetaan vuonna 1967, ja sen puitteissa eri laitokset pyrkivät yhteistuumin tutkimalla ja kokeilemalla panemaan toimeksi jalostettujen siementen ja taimien tuottamisen metsän viljelyksiin. Ja risteyttäminen on se keino, jolla metsän jalostuksessakin luodaan uutta perinnöllistä vaihtelua valintaa varten, saadaan tietoa puiden geneettisistä ominaisuuksista ja luodaan nopeakasvuisia risteymiä, jotka sopivat jo heti metsän viljelyksiin. Punkaharjun, kuusen ja muiden puulajien viljelykset ovat erinomaisia risteytyksiä varten. Ja nupussa olevat emikukat on eristettävä hyvissä ajoin ennen risteytystä, niin ettei vieras mies pääse taloon. Mutta siitepölyä on hyödyttävä risteytyksiä varten paljon aikaisemmin, mieluummin vuotta tai paria aikaisemmin, niin että se ehtisi risteytyksiin, sillä kuusella ja männyllä on se tapa, että hedekukat avautuvat 1 tai 2 päivää myöhemmin kuin saman puun emikukat. Ja pölyn imuri imee siitepölyn tehokkaasti hedekukista tulevien vuosien risteytyksiä varten. Ja eristyspussien hämärässä kuusen emikukat puhkeavat ja kasvavat. Touko-kesäkuun vaihteessa on Etelä-Suomessa tuskin sen punaisempaa kuin kuusten kukkalatvat. Kuusi kukkii harvoin runsaasti ja kukkimisen hetki on lyhyt, joten nyt on jo kiire lähettää tyttö pölyttämään liperiläisen kuusen eristettyjä emikukkia. Kaikki risteyttäminen on tietyn emopuun emikukkien hedelmöittämistä tietyn isäpuun siitepölyllä, josta syntyvät taimet ja puut kertovat, millaisia niiden vanhemmat ovat ja mistä syystä ne kasvavat niin kuin kasvavat.
Kaikki risteytystyö tähtää tiedon hankkimiseen siitä, mitä on hyödyllistä risteyttää metsien tuoton kohottamiseksi. Miten tuo kaikki on tehtävä ja tehtävä se sitten. Mitään ei synny näpertelemällä ja risteytystyötä on tehtävä metsätaloutemme mittakaavan mukaisesti. Kuusen kävyt kehittyvät nopeasti ja syksyllä ovat siemenet muhkeissa kävyissään valmiita. Yhdessä kävyssä on 200–400 siementä. Risteytyksillä saadut ja kaikki muutkin koesiemenerät annostellaan jo hyvissä ajoin kylveeriksi ja toistoiksi jälkeläiskokeita varten. Ja onpas sattunut joroislaiselle mäntyrouvalle eksoottinen aviomies. Siemenet kylvetään muovihuoneen lämpimään ja kosteaan suojaan kasvuturvealustalle, jotta kaikki arvokkaat koeerät itäisivät tasaisesti ja kasvaisivat hyvin. Jokainen siemenerä kasvaa täällä 4 eri paikassa. Ja kun on lämmintä ja kosteata, siemenet itävät ja sirkkataimet yrittävät ylös. Ja kuten aina elämässä, alku on haparoivaa. Taimet mitataan jo syksyllä, ja mittaustuloksista saadaan tiedot koetaimien kasvusta ensimmäisenä kesänä. Ja Haapasten syrjän muovihuoneet tarjoavat runsaasti suojaa niin vartteille, taimille kuin monenlaisille kokeillekin. Koeviljelykset ovat koko jalostustyön koetinkivi, jossa jalostustyön aikaansaannokset punnitaan. Meillä ovat koeviljelykset vielä vähäisiä, mutta rauduskoivun risteytys ja muilla koetaimilla perustetut koeviljelykset ovat hyvänä alkuna ja mallina laajeneville koeviljelyksille. Ruotsissa ollaan jo pitemmällä. Tunnettu ruotsalainen jalostaja Bo Nilsson astelee tässä saman värmlantilaisen emokuusen 2 lapsiparven välissä. Edessä olevat pienet taimet ovat sen vapaapölytysjälkeläisiä, ja taaemmilla samanikäisillä kuusilla on ollut Saksasta peräisin oleva isä. Ja Vaajakoskella ovat kotimaiset risteytyshaavat tuottaneet 15 vuodessa puuta vajaa 40 kuutiota hehtaarilta. Ja niiden sisarpuolet, hybridihaavat, joilla on kanadalainen isä, ovat tuottaneet samassa ajassa puuta lähes 3 kertaa enemmän. Mutta muutakin on jo kasvamassa eri puolilla Suomea. Pieksämäen Vilhulan kylässä kasvaa kuusen viljelys Miehikkelän sukua, joka jo 7-vuotiaana oli miehen mittaista. Kahta kesää vanhempana oli se varttunut 2 vertaa pitemmäksi ja jätti istuttajansa ja hoitajansa metsäteknikko Teittisen vahvasti toiseksi. Tarvitsemme monenlaista työtä puun tuotannon lisäämiseksi. Metsän jalostus on eräs keskeisimpiä, helpoimmin sovellettavia ja laajimmin vaikuttavia keinoja metsien tuoton kohottamiseksi ja niiden laadun parantamiseksi. Kun huolehdimme hyvin metsiemme tuoton lisäämisestä, parannamme elinehtojamme. Elämmehän täällä metsien keskellä kuin Herran kukkarossa.